kiitoksia pääsen tulemaan tänne Punk-museolle ja mulla on tässä perustajajäseniä Näkä ja Kipi. Niin avataan perinteisellä kysymyksellä, minkä olette varmaan jo kuullut, että onko tämä punk nyt niin vanhaa, että se kuuluu ja museoon? Eikö se näy meitä ollut? Ja on se vanha, että siinä vaiheessa, kun rupeaa materiaalia ja muistoja ja esitetään asioita häviämään, ja niin kuin voisi olla luonnollisesti poistumaan ja muiden vastaavan tyyppisten tapahtumien kautta, niin silloinhan on aika jo ryhtynyt tallettamaan, säästämään sitä, niin silloin aika on museo. Niin tässä nyt tämä museosana herättää aika paljon niinku tunteita, mutta se, että mehän arkistoimme ja tallennamme tätä punk-kulttuuria, suomalaista punk-kulttuuria ja tuomme sitä esiin. Eli niinku, tarkoitus ei ole, että se museoidaan sillä, että se olisi että se olisi ohi tai jotain vastaavaa, vaan että punk elää edelleenkin ja voi hyvin. Ja niin sen pitää ollakin. Mutta että niinku, jos sitä on 45 vuotta, niin sen ajan toimijat, ketkä on ollut tekemisissä punkin kanssa, niin ne rupeaa olemaan jo aika iäkkäitä. Ja Näkä sanoo mun mielestä hyvin, että siinä tämä museosana häiritsee sille, mehän ei niinku museoida, vaan me nimenomaan kerätään, arkistoidaan ja pyritään esittelemään sitä. Niin me pyritään kaiken taiteensa työn mukaan keräämään, tallentamaan, säilyttämään, mutta myös esittelemään sitä. Ja sitten tässä on se pointti vielä, että niinku, kyllä me, ketkä niinku, toimimme punkin parissa edelleenkin ja aina olemme olleet, niin on ihmisiä, ketkä ei ole punkista tietoisia, niin tietoisia, ja että se on heille iso juttu, että jos niinku, okei, mun isoisä oli punkkari, tiedätkö, niin että se tavoittaa niinku uudet sukupolvet ja sellaiset ihmiset, ketkä ei ole ollut mukana tässä. Ja kuitenkin punk on koskettanut niin kuin lähestulkoon kaikkia suomalaisia jollakin tavalla. Mutta sitten ajatellaan tätä itsekulttuuria, aktivismia, nuorison, niin kuin, varsinkin nuorison, ei välttämättä vetä, mutta varsinkin nuorison niin kuin, tietyn tyyppistä poliittista heräämistä ja aktiivisuuden kasvua siihen, että ei näytetä vastaan sitä, mitä sanotaan, vaan itse ajattelee tekemään, mitä halutaan. Ja teillä on molemmilla mitä ilmeisemmin punk-henkinen tausta, niin minkälainen tausta teillä ja monella perustajilla tässä sitten oikein on? Tämä aktiiviporukka, ketä tässä on, niin on eri lähtökohdista. On nuoria, on meitä vanhempia. Itselläni on niin kuin bändihistoriaa, on koko ikäni soittanut bändeissä. Ja se, mikä punk mulle antoi just silloin aikoinaan, tai just se, että ensin tuli musiikki, kiinnostui musiikista, ja sitten tuli niinku tämä pukeutuminen, että sai olla sen näköinen kuin halusi. Ja sitten tuli aatemaailma. Ja sitten tuli se, että hei, että mä haluan soittaa bändissä, mä haluan olla niinku punk-bändissä. Että ei se vaadi mitään. Että on niinku vapaus tehdä se. Ja niin tiedättekö, onko tuolla ulkomailla mitään vastaavia museo- tai arkistohankkeita punkin puolesta? Siellä on itse asiassa on muutamia, että jonkun fyysisen paikan ympärillä pyörii. Briteissä se on tämmöisen nuorisokulttuurin keskus tai museo, johon tämä punk ja punk-historia liittyy aktiivisesti. Mutta se on vain yksi osa-alue. Nämä mainitut amerikkalaiset on tämmöisiä niin tyyppisiä, voisi sanoa punk-taloja tai kommuneja, tämmöisiä. Ehkä näkyvimmät on kaksi muuta. Tämä niin on Islannin punk-museo, joka on itse asiassa useamman vuoden pyörimässä. Ja nyt miljoonatavan investoinnilla Vegasia aukeava punk rock-museo, jos tulee olemaan baaria ja siellä on tatuointiliikettä ja kauppaa ja tällaista. Mutta niissä on semmoinen, että islantilaisessa tässä punk rock-museossa niin on sellainen, että ne on keskittynyt enemmänkin asioiden esittelyyn, näyttämiseen. Ja jos tulee verrattuna meihin, meille on ensimmäinen tärkeintä on kuitenkin asioiden tallentaminen ja säilyttäminen. Se että me ollaan niin ainutlaatuinen maailmassa tällä hetkellä tietääkseni. Tuossa onkin Punk-museo on järjestänyt useita erilaisia näyttelyitä, mutta mitä kaikkea muuta te artistoitte, järkkäätte näyttelyitä, mutta mitä muuta kaikkea sitten museo tekee? Meillä on esimerkiksi 2 viikoittaista radio-ohjelmaa. Sitten podcastia ollaan tekemässä, tai tietyt tyypit tekee podcastia.
sitten ollaan julkaistu kirja ja järjestetty kirjoituskilpailu, johon tuli lähes 100 tekstiä, josta on tarkoitus myöskin toivon mukaan joskus julkaista ihan kirjana. Ja mitäs muuta me ollaan? Keikkoja ja resikkoja. Ja sitten on muuta tämmöisiä niin kuin mietinnässä. Katsotaan, tuliko jossain vaiheessa punk-filmifestivaali, maasia muuta tämmöisiä aktiviteetteja, kirjoja. Esimerkiksi painotuotteet ovat sellainen hyvä tapa niin kuin, saada kerättyä ja jonkinlaisen kuluttajaystävällisen muotoon informaatiota. Haluja olisi paljon, suunnilleen paljon, mutta se vaatii yhtä asiaa, mitä meillä ei kovinkaan paljon ole, niin rahaa. Mutta ihan raha on meidän valuutta. Valitettavasti vielä joudutaan sillä tavalla toimimaan, koska vaikka meillä ei olisi itse asiassa täällä sisäisesti hänen rahaa ei ole paljon. Meillä on enemmänkin aika, mitä laitetaan ja niin kuin käsillä tekeminen, mutta sitten nämä maailma on mennyt siihen, että muotoita muualla laitetaan tästä rahaa. Ja sitten pitää mainita tämä, että vaikka me ollaan helsingiläinen yhdistys ja meidän toimitilat on täällä Helsingissä, niin me halutaan toimia koko Suomen alueella. Että meillä on ollut Tampereella näyttelyä, Espoossa, missä kaikkialla, Pirkkalassa, ja on tulossa eri paikkoihin. Poriin, Tampereelle, Vaasaan, Jokeen, Seinäjoelle, Jokelaan. Niin. Että me halutaan, että tämä, koska punkhan elää koko Suomen alueella, niin silloin myös Punk-museo haluaa kerätä siltä koko alueelta, että myöskin niin kuin saada sitä näytille joka paikkaan. No miten Punk-museot kerää näitä näyttelyjä, museoesineitä? Sitä on itse asiassa hyvinkin paljon, me ollaan saatu hyvin paljon, koska 450 ihmistä on suoraan jo lahjoitellut meille ja on tulossa koko ajan lisää. Ja niitä yksilöllisesti annetaan meille, sitten jossain tapauksessa niitä lainataan. Ja jos haluat on tämän tyyppisen mielellä, lainaankin niitä ja skannataan ne ja palautetaan sitten digiversiot samalla puolella itse arkistoitu. Eli siitä tulee jatkuvasti, se on aina semmoinen asia, kuinka nopeasti. Välillä huomaa semmoisia asioita, että siivotaan niin kuin vaatekauppeja tai varastoja, niin niille tulee tavaraa, koska mä tein itse asiassa itse sen päätöksen, että mä lahjoitin kaiken mun, lähestulkoon kaiken mun niin punk-aineistoon, niin historian ja aarteet, mitä mulla on. No mitkä on museon tärkeimmät esineet tai asiat, ja mikä tekee niistä niin merkittäviä tai muistettavia? Mä en osaa sanoa, että mikä on sellainen, että meillä on paljonkin hyviä, meillä on naakkarotseja, niittyrotseja on ehkä se parempi nimi, se on niin kuin soittoveijet, tämä on, sitä on tätä, mutta mä itse ehkä pidän merkittävämpänä sellaiset valokuvat, jossa ei ole bändejä, vaan ihmisiä. Pitää olettu niin kuin, kun hengaillaan, ollaan jo kotona, mennään jonnekin, matkustetaan jonnekin, juhlitaan jossakin, tämän tyyppisiä, koska bändikuvia saattaa niin esimerkiksi tylsistyä. Kun sä katsot yhdestä bändistä 68 kuvaa. Mutta ihmisten kuvat, se elämänkuvat, ne kertoo niin paljon ja niissä on, mä pidän sen tyyppisiä aineistoja niin kuin itse tärkeämpi ja hienompi. Niin, sitten tavallaan semmoinen asia, että mitä me ei välttämättä olla saatu niin kuin täysin tallennettua, ne kokemukset ja ne tarinat. Me halutaan niitä tarinoita tuoda esiin, mutta tässä on kuullut niin hienoja juttuja, tiedätkö. Ja sitten jos esineistä puhutaan, niin meille Pelle Miljoona lupasi meille sen rumpujakkaransa. Se ei ole päästy vielä hakemaan, mutta onhan se ikoninen, se missä oli Suomen lippu ja turvavyöt ja se sähkötuoli. Se kuvastaa suomipunkkia aika paljon. Mitä on punk? Miten te määrittelette, mikä on punk-museon sopivaa ja mikä taas ei? Se määritteleminen on tosi vaikeaa ja kannattaako meidän lähteä niin kuin määrittelemään. Siis jo äänitteet, valokuvat, missä on ihmisiä, ketkä näyttää tai he kokevat ollensa punkkareita tai punkkeja, niin silloin se on punkkia. Et se on se tämän tavaran lahjoittajan antajan niin kuin määriteltävissä aika pitkälti, että onko
kokeeko hän, että tämä on punkkia? Meillä on jokaisella oma tulkintamme siitä. Kyllä. Ja se on itse asiassa hyväkin asia, että meillä on jokaisella oma tulkintamme, koska se mahdollistaa sitten myös monimuotoisuuden tässä hommassa. Ja se ei ole niin kuin semmoinen fakkiuduta johonkin kapeakatsaiseen juttuun, että niin kuin ainoastaan 80-luvun alkupuolella hardcore oli näitä oikeita hardcorea. Sitä ennen on punkkia ja sen jälkeen ei ollut edes niin asioita. Ja oliko New Wave, uusi aalto, onko se punkkia vai eikö? Niin ihan turhaan meillä tehdä niinku tämmöisiä niinku rajanvetoja. Mun mielestä se ei kuulu meille. Kun niistä kuitenkin siinä aineistossa, että jos siinä henkii semmoinen asenne. Asenne oikeastaan se on asennetta. Se on niinku elämäntapaa, se on ajatusmaailmaa, se on ideologiaa. Se on niin paljon muutakin kuin musiikkia ja näkyvää juttua. Niin, että jos siinä on sitä henkeä, punk-henkeä, niin silloin se sopii totta kai. No, millaisilla ajatuksilla kuratoitte näyttelyitä? Mitä toivotte vierailijoiden saavan näistä näyttelyistä? Mutta me ollaan pyritty näissä näyttelyissä oikeastaan mahdollisimman pitkälle jokaisen kuvan ja esineen yhteydessä pikkusen kertomaan siitä. Eli jakamaan ne tarinoita hiukan. Kertomaan, kuka tämä oli tai missä ja tämän tyyppisiä asioita. Joskus vähän enemmänkin tarinaa ollut. Ja ne saadaan niin sitä, se kuvaa tai esine vähän enemmän elämää. Se löytää siitä jotakin semmoinen, joka herättää mielenkiintoa. Toki meillä on siis mietitään paikan mukaan aihepiiri, totta kai, että mikä aihe nyt sopii mihinkäkin. Meillä esimerkiksi tällä hetkellä on Diakonissalaitoksen päihteidenkäyttäjien asuntolassa on yksityinen näyttely, eli me viedään taidetta sinne, ketkä ei välttämättä pysty itse hakeutumaan taiteen luokse. Ja siinä on teemana oli semmoinen ilo ja onni, yhdessäolo, että he näkisivät ja saisivat sen päihde-elämän keskellä, näkisivät jotain, tiedätkö, ilosta ja onnellista, että se tuo heille jotain. Meillä on vaan tämmöinen skannaava, arkistoiva organisaatiojärjestö, yhdistys, vaan kun tuodaan näitä arkiston aarteita esille, voidaan tuoda niitä, joka on ihan puhtaasti dokumentaarisena. Eli sellaisena, tai sitten tämmöisen taiden näkökulmasta, jolloin otetaan joku selkeä kulma siihen sisältöön. Esimerkiksi nyt oli, että tuodaan sitä iloa, ystävyyttä, läheisyyttä, ja tuodaan sitä asiaa. Tai sitten, niin kuin joissakin tapauksissa me ollaan valittu sisältöön kuvat esille niin tämmöisen visuaalisten arvojen pohjalta. No onko sitten jotakin tämmöisiä avainteemoja, joita toivotte museon ja näyttelyiden värittävän katsojille, ja miksi ne pidätte niitä tärkeitä teidän mielestä? Aktiivismi. Yhteisöllisyys. Siis koska punk oli kuitenkin se kliseinen juttu, että aikoinaan kun sä olit vieraassa kaupungissa, tapasit ihmisiä, jos sä näit punkkarin, sä pystyt aina mennä juttelemaan. Ja sä sait yöpaikan ja tiedätkö, ystäviä löysit. Sillä, että sä menit vaan juttelemaan. Että se yhteisöllisyys oli oikeasti ja on edelleenkin tosi kova juttu, että se mun mielestä se on yksi tärkeimpiä asioita, mitä punkissa on tullut. Avoimuus ja yhteisöllisyys ja itse tekeminen. No, missä roolissa te näette punk-museon sit suhteessa muihin yhteiskunnallisiin toimijoihin ja kenen kanssa te teette yhteistyötä? Mehän tehdään yhteistyötä oikeastaan kaksi eri periaatetta. Jo alkaa lähdetään hakemaan apua ja tukea, rahaa joistakin tai mahdollisesti, että päästään jonnekin, niin pakko on tehdä yhteistyötä. Se ei ole negatiivisessa mielessä. Kyllä. Me lähdetään, mitä me halutaan itse kehittää. Helsingin kaupunkimuseo, joka piru hyvin tukee meitä. Sitten on erilaisten kirjastojen kanssa, jotka ovat hyvinkin ansiokkaasti pystytty miettimään näitä näyttelyitä ja vastaavan tyyppisiä asioita. Tuolla on sellainenkin asia kuin pieni yhdistys kuin Lakeuspunk ry, jonka kanssa on tulossa yhteistyötä syyskuussa. Ja sitten esimerkiksi eri klubien kanssa tehdään yhteistyötä meidän iltamien kanssa. Ja sitten tämä, mitä Kipi viittasi, niin kun me ollaan kuitenkin se museo ja me arkistoidaan, me tehdään se työ
ihan oikeiden sääntöjen mukaisesti. Että me ollaan oikeasti niinku vastuullinen toimija museokentällä, mutta se meidän ulospäin, miltä me näytetään ulospäin, niin se voi olla semmoista vähän erilaista, mitä niinku normaali museo tekee. Miten sitä voisi osallistua sitten museon toimintaan? Tulevalla meidän kokouksiin. Ottamalla yhteyttä, jos ei pääse paikan päälle, niin letter sähköpostiin punk@museo.fi esimerkiksi tai joku somen kautta tai mitä kautta tahansa. Meiltä löytyy paljon niinku tekemistä kaiken näköisille ja kaikenlaisille ihmisille. Siis kaiken näköistä puuhaa löytyy kyllä. Isompaa ja pienempää. Ja se on oikeastaan siinä, että mikä itseä kiinnostaa. Ja paljon on tehty asioita myös, ja se tapahtuu sillä tavalla, että jollakin on joku idea. Ja tuetaan, halutaan apua, kuka voisi olla mukana ja näin poispäin. Koska se on sitä, että niin kun, tällä hetkellä, jos laskisi, niin meillä on useita kymmeniä ihmisiä ollut osallistunut erilaisten asioiden tekemiseen. Meitä on paljon aktiiveja, ketkä vapaaehtoisesti tehdään. Se voi olla, siis jos haluaa osallistua radio-ohjelmien tekemiseen, niin se on mahdollista. Jos sulla on joku hyvä idea ja haluat kirjoittaa kirjan esimerkiksi jostakin, niin jos me pystytään mitenkään auttamaan ja niinku tukemaan ja hakemaan apurahoja, että saadaan julkaistua se kirja, kaikki tämmöiset on niinku, ja sitten meillä on niinku ihmisiä, ketkä tekee meille niinku logoja, kun me ei itse osata suunnitella. Ja millaisia tulevaisuuden suunnitelmia museolla nyt on? Voi kuule. Me halutaan oma tila. Tällä hetkellä on keskustelussa muutaman tahon kanssa ja nyt se oikeastaan kiinni, niin me saataisiin järjestettyä rahoitus. Vuokrarahoitus on järjestettävissä, mutta jotta museo olisi toimiva, se tarkoittaa, sen pitää pysyä auki. Ja se tarkoittaa ihmisiä ja se tarkoittaa palkkaa. Rahoituspuhjoita, että voitaisiin avata paikka. Ja sitten se ylipäätään se jatkuvuus. Niin kuin tänäänkin ollaan puhuttu tuolla, että tämä homma ei lopu ikinä. Niin kauan kuin punkkia tulee olemaan olemassa, niin eihän tämä lopu. Sen tolentaminen, se arkistoiminen ja sen esille tuominen ja tämä jatkuu hamaan tulevaisuutta. Ja sitten kun mä ei sitä aika jättää, niin siellä meillä on uudet tyypit täällä. Ja sitten nimenomaan halutaan just sitä, että ei ole pienen piirin juttu, että joku elitistinen pikkupiiri vaan lenkii keskenään, vaan me halutaan, että tulee ihmisiä ja on tullut tosi hienosti mukaan. Ja siinä on huomannut jo myös mitenkään on levinnyt homma, että jos ajatellaan meidän henkilökohtaisesta historiasta, meille on useimmille toi 80-luvun alkupuolella hardcore-aika on ehkä se niin tutuita, missä ei itse eniten elänyt. Nyt ollaan saatu paljon nuorempaa, paljon tuorempaa näkökulmaa, ja meillähän on ollut näyttelyitä, joissa on ollut ihan niin kuin viime vuosilta kuvia sisältöjä. Ja se on hienoa, koska silloin tämä ei ole juuri se meidän vanhojen pierujen nostalgia-trippailua se 80-luvun alkupuolessa, vaan tämä on paljon laajempi ajallisesti että sisältöllisesti. Hei, kiitoksia oikein paljon. Ei mitään muuta kuin toivottavasti jengi tulee mukaan ja saadaan Punk-museon toimintaa hienosti eteenpäin. Kiitos. Kiitoksia. Thank you. Thank you.